Hallitus käyttää nyt kuoleman pelkoa. Jos me analysoimme nyt psykoanalyyttisesti, mitä Suomessa tapahtuu, miksi ihmiset uskovat täysin järjetöntä ja epätieteellistä valehtelua hallituksen ja virkamiesten virallisena linjana, niin tavallisestihan ihmiset hallitsevat kuoleman pelkoa neurooseilla. Niin kuin tavaroiden ostaminen on yleisin neuroosi. Ja kirkkoon kuuluminen antaa myös neuroottista varmuutta ja pelastuksen varmuutta. Ja nyt poliitikot käyttäytyvät täysin samalla tavalla kuin papista. Eli esitetään pelastusta, mutta nyt usko virukseen on ehto tälle elitin uudelle pelastusopille. Ja tässä käytetään hyvin, hyvin yksinkertaisia psykologisia koneistoja ja mekanismeja näissä metodeissa. Sillä elitillähän on yksi sama, käyttävätkö he jumalaa vai virusta heidän uskontonsa perusteena. Ja nyt me elämme siis yhä kirkkokulttuurissa. Meillä on jopa kirkkolaki. Tämä on kirkkovaltio, jossa eduskunta suojelee kahta valtion kirkkoa valtion kaikilla voimilla. Ja valtio hoitaa verotuksen myös näille suurille Vatikaanin lahkoille. Mutta tämä virusilmiö, jota poikkeuslaki, jota nyt ajetaan, ja elittihän pelkää perustuslakia, joka kieltää ehdottomasti kaikki turhat poikkeuslait. Ja hallitus on tehnyt jo monta valtionpetosta. Ja toistavat siis lääkeyhtiöiden propagandaa uskon tunnustuksena, millä oli mitään tekemistä tieteen kanssa. Me puhumme nyt valetieteestä. Eliitin, puolueiden, pankkiirien, rahasukujen propagandana. Ja tarjotaan nyt pelkoa, tarjotaan pelastuksena. Ja nyt, kun valtio esiintyy perusoikeuksien poistajana, ja että tämä toiminta olisi mukamas ihmisten pelastamista, niin kyllähän tässä ihan talousoppineetkin ilman psykologian ymmärrystä tajuavat, että kysymys on tavallisesta vallankaappauksesta. Ja keskiajalla eliitin tärkein metodi valtaan oli kansalaisten pitäminen heikkoina, sairaina ja uskontoa pelkäävänä. Pappeja piti pelätä, eliittiä piti pelätä, niin sitten pelastui. Tämä pelastusoppi kullattiin kaikenlaisilla uskonnollisilla arvosanoilla, mutta siis eliitin pelkääminen oli ja on uskonnon ja elitismin ydin yhä. Mitään ei ole muuttunut 2400 vuoden aikana. Rooma on tuhonnut Eurooppaa 2400 vuotta. Ja nämä eliitin metodit toistaa täydellisesti roomalaisten hirmuimperialismi ja kolonisaation metodeja ja strategiaa. Strategia on sama, metodeja sovelletaan nyt hyvin ovelasti. Ja massamedia on erittäin tärkeä. Massamedia on nyt niin kuin tämä varsinainen kirkko, joka esittää niin kuin bisnesmiesten ja poliitikkojen höpinät tieteenä. Mutta tämähän on uskontoa, mitä meille nyt pakotetaan pelkotilana. Ja uskoa niin kuin viranomaisiin esitetään nyt olemassaolon perustana. Että sä tuhoudut ja poliisi saa pamputtaa ja sakottaa sua, jos
jos terve ihminen kävelee kadulla ja mielenosoitukset on järjestetty, mun kavereita on lyöty ja sakotettu, siis 800 € sakkoja annettiin kuukausi sitten kansalaistorilla, kun ihmiset kovalla pakkasella 6-8 metrin etäisyydestä toisistaan ihmiset seisoivat, osoittivat mieltä. Ja totteleminen esitetään uskona, että kun sä tottelet, niin sä uskot niin kuin kirkko-opissa kuuluu. Tää on syntioppia. Tää on ihan naurettavaa syntioppia, jota niin kuin puhutaan tieteenä. Kuolleisuus on täysin normaali. Mitä muuta sun ei tarvitse tietää, kun sä ymmärrät, että tää on valetiedettä, elitin ideologinen, elitistinen pelottelu. Eliitti vaatii valtaa, mitään muuta niin kuin tässä ei ole metodien takana. Ruotsissa oppilaat on ollut koko ajan koulussa, kun täällä on oppilaat ajettu mielenterveysongelmiin koulujen sulkemisessa. Ruotsissa ei ole todettu yhtään alaikäistä, joka olisi koulussa kuollut pelkästään virukseen. Jos joku syöpäsairastava kuulee johonkin virukseen, niin kyllä ei tarvitse tohtorin oppiarvoa ymmärtää, että mistä on kysymys. Ja nyt tietysti tämä lockdown tuhoaa ihmisten terveyttä ja hysteriaa, pelkotiloja, ahdistusta, stressiä. Ihmiset alkaa kuolemaan varmasti ensi vuonna enemmän ja tietysti lääkeyhtiöt poliitikkojen avulla ja tämä miljardöörien omistava WHO-propagandalaitos väittää, että on joku muuntovirus. Joka vuosi on useita, ellei kymmeniä muuntoviruksia tässä flunssakausina, kun ihmisen elimistö puhdistuu. Ja nytkin keväällä käynnistyy ihmisen hormonitoiminta. Ja Suomessa on Euroopan nyt alhaisin kuolleisuus suhteessa väkilukuun. Ja minkäs voi, jos Englannissa nyt kuolee 2% lisää porukkaa huonon, alasajetun terveydenhuollon takia. Ei sillä voi perustella lockdownia Suomessa. Nyt ihmiset järkeä. Meidän täytyy lakkoja ja mielenosoituksia järjestää. Sivistys ja humanismi perustuu järjelle ja todellisuudelle. Nyt eliitti yrittää hukuttaa meidät armeijan ja poliisin ja lääkeyhtiöiden kanssa orwellilaiseen kuoleman pelon kulttuuriin. Miettikää ihmiset. Totuus tekee vapaaksi. Miettikää. Puhukaa ystäville, kavereille, olkaa rehellisiä. Tää valtion terrori on lopetettava. Eikö totta? Täällä Helsinki, 2021, maaliskuun alku.